Eli tosiaan tervetuloa kaikille kuulijoille tähän asiantuntijakeskusteluun. Eli meillä on nyt tässä Kansallispuku Folkdrakt-yhteisössä tosiaan 10-vuotisjuhlat. Ja sen kunniaksi on talkoo porukalla laitettu kasaan tämmöinen kansallispukutapahtuma, mihin me olemme iloksemme saaneet sitten asiantuntijapaneeleihin keskustelemaan kansallispuvuista eri aihepiireistä. Eli tosiaan olen Katja Ehrola ja olen tosiaan tässä messutapahtumassa nyt talkoolaisena haastattelijana ja näiden asiantuntijakeskusteluiden vetäjänä. Ja meillä on täällä teknisinä tukihenkilöinä Kirsi Jaakkola ja Helene Lindfors, että jos mietitte, että he näkyvät tuommoisessa pysäytetyssä kuvassa tässä, niin he valvovat tätä tekniikkaa, että tämä toimii ja hoitavat tämän tallennuksen, että tämä menee sitten myös niille, jotka eivät pääse nyt tähän asiantuntijakeskusteluun livenä osallistumaan, että he pääsevät sen sitten katsomaan. Ja tähän asiantuntijakeskusteluunhan on saanut tuolla meidän Facebook-ryhmässä esittää etukäteen kysymyksiä, ja sinne on niitä kysymyksiä tullut. Mä juuri suljin sen kommentoinnin, että nyt ei enää sitten valitettavasti ehdi lisäkysymyksiä laittaa, että kiitos paljon kaikille, jotka laitoitte kysymyksiä, mahtava juttu. Ja ollaan nyt sovittu sillä lailla, että tässä Zoom-meetingissä on käytössä tuo chat-ominaisuus. Meillä on tunti varattu tähän asiantuntijakeskustelun aikaan, niin sitä chattia voitte käyttää semmoisen palautteen antamiseen asiantuntijoille, mutta me ei valitettavasti nyt ehditä eikä voida tässä ottaa sen chatin kautta sitten enää lisää kysymyksiä, että meillä on niin mukavasti näitä aiheita tässä jo, että tosiaan te, ketkä siellä kuulolla olette, niin voitte sinne chattiin laittaa palautetta, että jos laitatte sinne all panelists palautetta, niin voitte laittaa sinne semmoisia esimerkiksi, että hei, tämä oli hyvä tieto ja kiitos tästä, mutta kysymyksiä ei valitettavasti nyt voida sieltä kautta sitten ottaa. Mutta hei, mennään pidemmittä puheitta asiassa eteenpäin. Meillä on aihepiirinä tänään kansallispuku 2020-luvulla. Ja tarkoituksena on tosiaan sitten keskustella, kun meillä on tässä tätä asiantuntemusta kansallispukukeskuksesta, kansallispukuraadista, niin keskustellaan ihan siitä, että mikä kansallispuku on, että mitä se tarkoittaa ja mitä liittyy kansallispukututkimukseen. Ja käydään vähän tätä tämmöistä kansallispuvun merkitystä läpi ja että mitä kansallispuvulle kuuluu. Et mehän tosiaan yhteisössä tässä kansallispuku Folkdrakt-yhteisössä tiedetään, että kansallispukuhan meidän näkökulmasta sille kuuluu tosi hyvä, että oliko näin, että ihan 10 000 jäsentä on ihan kohta sillään tuossa Facebook-ryhmässä jäseninä, että se on aika hieno homma. Vai miltä kuulostaa kansallispukukonsultti Taina Kangas Suomen kansallispukukeskuksesta? Oikein paljon tervetuloa tähän keskusteluun. Kiitos vaan. Ja kiitos kutsusta. Vähän oli näiden teknisten ongelmien kanssa, jouduttiin vähän niiden kanssa työskentelemään, mutta että vihdoinkin se tänään saatiin sitten järjestyä tämäkin yhteys. Ja tosiaan kiitos kutsusta, että pääsin mukaan tähän kanssa. Kiva, kun pääsit paikalle. Ja meillä on tosiaan sitten, eli Taina Kangas Suomen kansallispukukeskuksesta, näistä suomalaisista kansallispuvuista ja niiden tutkimustoiminnasta ja puvuista vastaan. Mutta sitten meillä on myös suomenruotsalaisten kansallispukujen pukukonsultti Maria Lindeen. Tervetuloa. Terve ja kiitos, Noniin. Että sain tulla. Oikein paljon. Mä oon täällä hyvässä seurassa. Ja mä katsoin, että siellä on niin kaunis tausta kyllä, että oletko ihan siis siellä niin kuin pukutoimistolla tällä hetkellä? Mä oon ihan täällä, joo. Ai että. Ja oliko niin, että teillä on siellä myöskin sitten samassa sitä museotoimintaa? Joo, täällä samassa tiloissa on museo ja kauppa ja sitten tämä pukutoimisto. Ja te sijaitsette, teidän pukutoimisto sijaitsee millä paikkakunnalla? Helsingissä. Helsingissä on teillä, joo. Mutta palvelette ilmeisesti kuitenkin ihan kaikkia. Kaikkiellaan. Joo. Ja sitten Suomen kansallispukukeskus, niin teidän sijaintipaikkakunta on? Mehän toimimme Jyväskylässä Suomen käsityön museon yhteydessä. Kyllä. Ja tosiaan on näitä suomenkielisen alueen kansallispukuasioita ihan valtakunnallisesti. Ja onko näin, että olen ymmärtänyt oikein, että tuolla tosiaan suomenruotsalaisten pukujen puolella, että siellä on se museo ja sitten myöskin myyntitoiminta, mutta sitten taas Suomen kansallispukukeskuksen yhteydessä sitä myyntitoimintaa ei ole, että teillä on sitten enemmän se tutkimuspainotus ja pukujen tarkistamiseen liittyvät kysymykset. Nimenomaan, juuri näin, ja meillä on se näyttelytoiminta on tärkeänä osana kanssa. Ja kyllä, sitten pukujen tallennus. Tehtävähän meillä on kanssa ja sitten tosiaan tämä yleisesti neuvonta ja
sitten se koulutuspuoli on tosi tärkeällä siellä, ja sitten nimenomaan nämä pukutarkistukset ja uusien pukumallien kokoamiset. Et meillähän toimii kansallispukuraati sitten meidän asiantuntijaelimen. Ja kansallispukuraadista meillä onkin Inga Piiliertä paikalla. Tervetuloa. Terve vaan. Kerrotko vähän kansallispukuraadista, että se voi olla, että toki niin kuin te kaikki tiedätte, että tässä meidän kansallispuku Folk Track-ryhmässä on paljon asiantuntijoita, kansallispukuammattilaisia, mutta sitten on paljon myöskin niitä ihan puvun käyttäjiä, peruspuvun käyttäjiä, jolle esimerkiksi kansallispukuraati ei ole ollenkaan tuttu asia. Niin kerrotko Inga vähän, että mikä se kansallispukuraati on ja mitä te teette? Joo, no Taina tuossa jo sanoikin, että me ollaan ikään kuin tämmöinen asiantuntijaelin. Eli sinne on kansallispukukeskus kutsunut semmoisia ihmisiä, jotka edustaa kansallispukualaa aika monipuolisesti. Että siellä on museopuolen osaamista, tekijöiden näkökulmaa, koulutusnäkökulmaa, että tämmöisiä erilaisia näkökulmia. Ja meidän tärkein tehtävähän on tietenkin näiden uusien pukujen kokoaminen ja sitten näiden olemassa olevien pukujen tarkistaminen, jos tämmöinen pyyntö tulee. Ja sitten tietenkin otetaan kantaa kaiken näköisiin kansallispukuasioihin. Mutta muuten käytännössä niin konsulttihan hoitaa tätä käytännön työtä, että raati kokoontuu muutaman kerran vuodessa ja toki siinä sitten kaikenlaista tapahtuu kokousten välissäkin. Mutta se on tämmöinen, en voi sanoa neuvoa antava elin, koska me tehdään ihan päätöksiä. Aivan. Mutta. Ja teillä ei siis ole raadilla mitään semmoista fyysistä paikkaa, missä te olette, että te kokoustatte, te olette eri puolilta, eikö niin, ja sitten kokoustatte tarvittaessa aina, kun tulee. Yleensä kokoutaa siellä kansallispukukeskuksen tiloissa, mutta kyllä muukin on mahdollista. No hei, minkälainen tilanne Suomessa on näiden kansallispukuasiantuntijoiden suhteen, että onko Suomessa riittävä asiantuntemus sillä tavalla, että niitä raadin jäseniä ja niihin kutsuttuja niin kuin on sillä tavalla helppo löytää? No kyllä niitä varmaan on helppo löytää silleen, koska just niin kuin totesin, että on niin kuin monenlaista asiantuntemusta, niin sitten aina yritetään, että jos joku jää pois, niin miten se asiantuntemus paikataan, kuka olisi siihen hyvä. Aivan. Ollaan just saatu uusia raadin jäseniä. Ahaa, no niin, sehän on kiva kuulla. Haluatko kertoa vielä, että ketä teillä siellä raadissa tällä hetkellä on? Muistanko ulkoa? Ei tarvi, jos et muista, niin kerro ne, ketä muistat, että ei niin kuin. Joo, eli mä olen puheenjohtaja ja Seija Jonsson Kokkolasta, niin hän on varapuheenjohtaja. Sitten on Maria Lindén, Taina on tietenkin raadin sihteerinä myös ja esittelee usein asioita. Marja-Liisa Väisänen myös sieltä kansallispukukeskuksesta. Marjo Vainio. Ja sitten on Minna Koskinen. Ja Eija Mendelin ja Sari Tauriainen. Kansallismuseosta. Joo, ja nyt uutena sitten aloittaa tuo Jaana Kataja Kotkan maakuntamuseosta. Ja ketäs meitä vielä on? Onko vielä? Tähän kuulostaa hirveän hienolta. Niin, 12 meitä on. Joo. Ja kuulostaa siltä, että ihan niin kuin ympäri Suomen, että kun tiedetään se, että pukualueet varsinkin on hyvin erilaisia eri puolilla Suomea ja sitten erityisasiantuntemusta tarvitaan, että meillä on tosiaan sitten vielä paikalla Marjo Vainio, tervetuloa, kansallispukutaitaja, Taito Etelä-Suomesta ja sinut tunnetaan erityisesti tuolla ryhmän piirissä tämmöisenä neuletaitajana, että onko titteli oikea? On, se on oikea tietysti. Tietenkin se on nyt vaan niin kuin yksi niistä osa-alueista tavallaan, että mulla on ollut hirveä ilo saada tehdä niin kuin monelta kantilta sitä kansallispukutyötä, että saan olla siellä kansallispukuraadissa, mutta sitten on myöskin hurjan monessa pukuprojektissa saanut olla mukana. Ja Uudenmaan alueella, mutta myöskin sitten valmistajana, niin monessa muunkin meidän Suomen puvuista. Ja sitten sen lisäksi mä pidän myöskin täällä Uudenmaan alueella niin kansallispukukursseja ihan harrastelijoille. Aivan. Niin käy myöskin ne ja sitten se varmaan tämä oma innostus kaikkeen tähän tekemiseen, niin sitäkään ei voi sitten sulkea pois. Ne neuleet on kyllä sitä myötä sitten tullut taas niin kuin tosi voimakkaaksi osa-alueeksi. No näinpä. Joo, kyllä, että tosiaan ilo ollut seurata niitä joitakin kuvia, mitä on niistä neuleista erityisesti. Ja oliko näin, että Taito Etelä-Suomessa työskentelet sitten?
Joo, työskentelen Etelä-Suomessa. Ja teillä on siellä, eikö vaan, sitten ihan pukujen ohjemyyntiä ja oliko tarvikemyyntiäkin? Joo, meillä on silleen, että meillä on 11 uusmaalaiseen pukuun ja nyt me ollaan yhdistytty sille, että Taito Etelä-Suomi on suurentunut koko ajan. Eli myöskin niin kuin entinen Taito Etelä-Karjala on vielä samaa yhdistystä. Ja sitä kautta myöskin niin kuin sen alueen puvut niin on Marja Koskimäen, mikä on kanssa ollut pitkään tehnyt töitä kansallispukujen kanssa. Niin hän on nyt sitten myös minun kollegana. Niin meillä on tosi paljon pukuja hallussa. Ja pääperiaatteena me pidetään sitä, että meiltä on ainakin ohjeita ja kaavoja ja tämmöistä saisi. Ja me pystyttäisiin aina ohjaamaan asiakas niin niiden tarvikkeiden luo, että jos meillä itsellä jotakin ei ole, niin sitten kuitenkin kaikkia mitä meidän pukuja, mitä meillä on, niin pystyisi valmistamaan. Kyllä. Ja tuolla teillä on messuosasto nyt tuolla Facebook-ryhmässä, että sinne tulikin jo kommentteja henkilöiltä, että teillä on aivan mahtava se teidän esite, kun missä te esittelette näitä eteläsuomalaisia pukuja, että sinne oli jo porukka niin kuin päässyt sen teidän messuosaston kautta, niin sinne ja samoin kansallispukukeskukseen messuosasto on siellä ja sieltä oli tullut myöskin sitten ilmeisesti, onko tämä Taina ihan uusi esite, mikä siellä sitten nyt julkistettiin, vai onko se teidän tuolta nettisivulta tai jostakin jo saatavilla, että oikein mukavalta näyttää. Se on koottu nyt ihan tätä tapahtumaa varten. Ai mahtavaa. Marja-Liisa ja minä olemme ne tekstit sinne tehneet ja etsineet kuvat ja sitten meidän tiedottaja koosti sen. Kyllä, se oli oikein tosi hieno, että siitä tosiaan niin kuin kuulijoillekin tiedoksi, että jos tämä asiantuntijakeskustelun jälkeen jää vielä mietityttämään, että mikä se Suomen kansallispukukeskuksen rooli on ja mitä kaikkea toimintaa siellä on, niin käykää ihmeessä piivahtamassa siellä messukansiossa, missä on se esite. Siinä oli kyllä tosi kivasti, mutta jostain olisi kiva, jos vielä kertoisit vielä vähän tarkemmin justiinsa tästä teidän koulutustoiminnasta esimerkiksi ja sitten tästä varsinaisesta niin kuin pukututkimuksesta ja näistä neuvontapalveluista, että kun meillä tosiaan ryhmässä on valtaosa sitten saattaa olla semmoisia, että ovat ihan uusia kansallispuvun niin kuin käyttäjiä, että minkälaista tavallaan neuvoa ohjetta tämmöinen ihan peruspukukäyttäjä teiltä saa ja mikä se kanava on, miten teihin voi olla yhteydessä? No ihan yksinkertaisesti tietysti tämä tiedotus ja neuvonta ja koulutus on niitä asioita, joita me paljon hoidetaan. Meille voi laittaa sähköpostia minulle tai Marja-Liisalle ja ne löytyy ne yhteystiedot nyt just siitä sivustolta, siitä tällä messuosastolla olevassa tiedotteessa. Ja sitten meillä on puhelinneuvontaa, on tiistaina ja torstaina kello 10-15. Ja jos ei heti vastaa puhelimeen, niin sinne voi jättää soittopyynnön. Ja tietysti tekstiviestikin tavoittaa, että kun nämä on sellaisia asioita, joita tosi paljon tulee, kaikenlaisia kysymyksiä. Ja sitten kun me toimitaan siinä museon yhteydessä, niin meillähän on tietenkin myös nämä museon asiat, joita me joudumme hoitamaan. Eli näitä henkilökunnan yhteisiä palavereita ja kaikenlaisia siihen liittyviä asioita on kanssa aika paljon. Ja sitten voi tilata ihan henkilökohtaista palvelua tietenkin, että meille voi tulla paikan päälle. Sitä mä suosittelen, että kyllä ne pitää sitten varata etukäteen, ettei nyt ainakaan mistään kauempaa lähde turhaan tulemaan. Museohan on avoinna tiistaista sunnuntaihin kello 11-18, paitsi tietenkin nyt tässä korona-aikana. Niin. Se on nyt toukokuun loppuun asti suljettu, mutta toivotaan, että nämä tästä selkiytyy nämä tilanteet. Mutta siis silloin pääsee näyttelyitä katsomaan museon aukioloaikoina. Ja tietysti sitten voihan totta kai tulla, kyllähän minä ja Marja-Liisa olemme töissä maanantaista perjantaihin pääasiassa, ja tietysti voidaan sitten sopia tapaamisia silloinkin, siis maanantainakin, milloin museo on kiinni, ja tietysti mulla on kyllä paljon viikonloppuisinkin töitä juuri sen koulutuksen merkeissä ja erilaisten meidän tapahtumien näyttelyiden merkeissä, että tosiaan kannattaa sopia henkilökohtaiset tapaamiset, mutta todellakin siis multa voi tilata ihan ompelun neuvontaa. Mulla käy tällöin asiakkaita
että olen ihan sovittanut jotakin liiviä, röijyä, mitä sitten kenelläkin on, ja neuvonut jotakin kirjontajuttuja ja kaikkea sellaista. Sitäkin voi tilata. Se on tietysti, siinä on tietysti pieni maksu. Mm. Sitten voi tilata luentoja pitämään, esitelmiä kansallispuvuista. Käyn hyvin paljon itse asiassa eri puolilla maata pitämässä esitelmiä ja luentoja. Ja sitten tuo, todellakin no siitä näyttelytoiminnasta oli puhetta, että siis meillähän on perusnäyttely siellä museon alakerrassa, missä on museon näyttely, niin sieltä löytyy, siis museon perusnäyttely, niin sieltä löytyy myös Kansallispukukeskuksen oma perusnäyttely, jossa on semmoinen parisenkymmentä pukukokonaisuutta nähtävänä ja sitten vähän tietysti selostusta pukujen historiasta ja näin poispäin. Ja sitten meillä on se meidän oma vaihtuva näyttely, se siinä kujanäyttelytilassa, joka on siinä museon toisessa kerroksessa, ihan siinä meidän työhuoneen vieressä. Ja siinä on semmoisia pienimuotoisempia näyttelyitä ja sitten vähän laajemmin näistä puvuista ja pukeutumisesta. Eli viimeksihän siinä oli nyt tämä Anssi Toivasen valokuvaajan näyttely, kun hän oli kuvannut näitä kansallispukuja ihan hienoissa maisemissa. Ja sitten seuraavaksi siihen on tulossa sitten Leena Jääskeläisen Sarafaan ja Peresi aiheinen näyttely. Sehän piti aueta jo ja olla sinne 4. päivä lokakuuta asti auki, mutta sitä tullaan pidentämään. No ilman muuta, joo. Sitä aikaa. Ja että saadaan se Leenan luento kanssa. Ja tämä on suunniteltu, että se on silloin 3. päivä lokakuuta lauantaina, jolloin on taas kansallispuvun juhlapäivätapahtuma. Hei, kerro muuten siitä kansallispuvun juhlapäivätapahtumasta, koska sekin voi olla semmoinen, että täällä voi olla kuulolla henkilöitä, joille se on ihan uusi asia. Että kenelle se on tarkoitettu? Voiko sinne tulla kuka vaan? Sinne on kaikki tervetulleita mukaan ja silloinhan on ihan ilmainen päivä tietenkin, että kaikki kävijät pääsee ilmaiseksi silloin tutustumaan samalla kaikkiin museon näyttelyihin. Mutta meillä on aina kansallispukuaiheista ohjelmaa silloin. Ja tietysti toiveena on, että kaikki osallistujat mielellään pukeutuisi kansallispukuun. Tämä on järjestetty jo vuodesta 2005 lähtien. No sillä on pitkät perinteet jo. Se oli aluksi nimeltään kansallispuvun juhlapäivä. Tai tuo kansallispuvun syntymäpäivä niminen tapahtuma. Mutta sitten kun on järjestetty näitä myöhemmin sitten näitä kansallispuvun juhlapäivän tuuletusjuttuja, niin ettei sitten sekoiteta tai näitä kansallispuvun syntymäpäivä liittyviä tapahtumia, niin ettei sekoiteta siihen samaan, niin me vaihdettiin se sitten, että kansallispuvun juhlapäivä on nykyään se nimeltään. Ja puvun käyttäjät ei varmaan vastusta ollenkaan, että on enemmän tilaisuuksia pukeutua kansallispukuun. Ne on aloitettu nimenomaan sillä idealla silloin, että siinä olisi yksi tapahtuma, jossa kyllä ihmiset voivat pukeutua omaan pukuunsa. Siellä on usein ollut pukuesityskin, mutta se aina riippuu siitä, että mitä ohjelmaa me sinne saadaan, koska yksi iso juttuhan on se, että siellä on kansallispukutarvikkeiden myyntitori. Eli pukujen myyjät tulee sinne varaamaan myyntipöydän ja pystyvät myymään siellä tarvikkeitaan ja samalla tietenkin esitellä omia tuotteitaan ja toimintaansa. Ja sitten sit meillä on sitä ohjelmaa, että saattaa olla kansallispukuaiheista luentoa. Viime vuonnahan oli Sojamurto, piti siinä tätä ohjelmaa, että hänen äitinsä, kun on hänen juhlaansa, silloin vietettiin siinä pitkään toiminut kansallispukujen parissa. Ja sitten meillä on ollut siinä yksi vuosi oli tuon Saarijärven tarkistetun kansallispuvun julkistamistilaisuus oli siinä yhteydessä. Ja nyt tähän uuteen tapahtumaan on tulossa tosiaankin, mikä nyt on tulevana syksynä tämä 3. päivä lokakuuta. Se on siis aina lauantaina tämä tapahtuma, jotta kaikki pääsisivät sinne mukaan. Ja siellä on nyt todellakin tämä Leena Jääskeläisen sarafaani-aiheinen luento sitten yhtenä ohjelmana.
ja katsotaan sitten, että mitä siellä on muuta. Että ikaalisten tarkistettu naisen kansallispukuhan tässä on valmistumassa, että sitä ainakin esitellään siellä. Ja sitä onkin tuolla ryhmässä tosiaan seurattu mielenkiinnolla. Ja kerrotko Taina vielä, että onko tosiaan niin, että se on ihan ilmainen ja kaikille avoin tapahtuma? Nimenomaan ilmainen ja kaikille avoin. Kaikki kiinnostuneet lämpimästi tervetuloa osallistumaan siihen tapahtumaan. No entäs Maria, teillä on se Suomen ruotsalaisten pukujen, niin oletteko tekin mukana sitten Suomen ruotsalaisten pukujen myyntitarvikkeiden osalta tai muuten sitten siellä kansallispuvun juhlapäivässä vai miten teidät tavoittaa henkilöt, jotka on kiinnostunut Suomen ruotsalaisten pukualueiden puvusta? Joo, tosiaankin meillä on nämä Bragen tilat on täällä Helsingissä melko keskustassa, että tänne saa tulla vierailulle. Kannattaa aina tarkistaa ne aukioloajat, koska työskentelen täällä yksin. Nyt meillä on ollut tiistaisin ja torstaisin 11-18 auki, mutta ne saattaa sitten syksyllä vaihtua ja nyt ollaan kiinni. Sopimuksen mukaan tänne kyllä pääsee nytkin. Ja jos on kiinnostunut niin kuin museosta tai vähän pidemmästä esittelystä tässä, niin kannattaa vaikka kerätä pieni ryhmä ja tulla tänne niin kuin ryhmänä tutustumaan, niin voin vähän esitellä enemmän sitten meidän esineistöä ja mallipukuja ja muuta. Mutta jos on joku yksittäinen puku kiinnostunut jostain, niin kannattaa tulla tänne tai soittaa etukäteen ja sopia, niin aina pystyy saamaan apua. Ja tosiaankin vastaan näistä suomenruotsalaisista puvuista, niin niihin pääosin otan kantaa ja sitten ohjaan Tainalle, jos on kysymyksiä sitten suomenkielisen alueen puvuista. Ja eli te teette ilmeisesti tosiaan Tainan kanssa aika vahvasti sitten yhteistyötä. Kyllä. Taina on mun oikeastaan ainoa kollega täällä Suomessa, että meitä on kaksi kansallikonsulttia, niin tehdään kyllä tiivisti yhteistyötä kielirajojen yli ja just istun siellä Bragen edustajana kansallispukuraadissa, niin hoituu vielä senkin kautta se yhteydenpito sitten. Aivan. Ja teillä oli messuosasto kanssa nyt täällä avoina, eikö vaan tässä meidän kyllä, meidän meillä on messuosasto ja siellä nyt pääosin sen kaupan puolen. Brages Aktiebolag hoitaa meillä sitä kauppapuolta. Tosiaankin minä olen se henkilö sielläkin, niin hoitelen sitten niitä, niin siellä kaupan asioita yritän nyt esitellä enemmänkin. Että sitten huomenna tuolla torstaina kello 14 on sitten se Bragen niin kuin esittely, ne on koonnut pientä videokuvaa ja PowerPoint-esitystä sitten, niin siellä voi kuulla vähän enemmän Bragesta muuten. Mutta Bragehan on Suomen ruotsalaisen kansankulttuurijärjestö, että meillä onkin toimintaa täällä, paitsi tämä pukutoimisto, niin täällä on sitten tanssiharrastajia ja lauluja ja muuta, niin niitä ei olla. Brage on muutakin kuin pukutoimisto. Joo, tosiaan itse seuraan teitä siellä Instagramissa, niin siellä on aivan ihania just sitten semmoisia kansantanssiryhmien ja kaikkien muiden semmoisia pieniä kuvia ja muita, niin se on kyllä tosi hieno juttu. Mutta sitten Marjo ja Inga, teillä on tämmöistä käsityöopetustaustaa kansalaisopistoissa ja erilaisilla kursseilla ja myöskin sitten itse olette valmistanut pukuja, niin miten teille näyttäytyy sitten nämä kansallispukukeskuksen toiminta ja muuta, että minkä verran siinä sitten varsinaisessa opetustyössä, jos opetetaan henkilöitä tekemään niitä kansallispukuja tai ammattilaisina valmistatte niitä itse esimerkiksi jonkun tarkistushankkeen yhteydessä tai muuten, miten te, tai minkälaista yhteistyötä siinä roolissa teette kansallispukukeskukset, jos Marjo vaikka aloittaa? No, tavallaan. Se on semmoinen niin luonteva yhteistyö sillä tavoin, että kun on saanut olla mukana kansallispukuraadin kautta, niin kansallispukukeskuksen toiminnassa, niin siinähän on tavallaan niin kuin tietyllä semmoisella niin kuin näköala paikalla. Et sitä kautta jo tavallaan niin kuin imee paljon sitä, mitä ehkä muuten niin kysyisi, mutta kun olet ollut itse mukana siellä, niin se auttaa niin kuin hurjan paljon. Ja hirmu monet asiathan ne on niin kuin toistuu puvuissa, valmistustekniikat ja tämmöiset, ja sitä kautta kun on sitä kokemusta, niin sitten myöskin niin kuin pystyy aika paljon niin kuin tulkitsemaan ja tavallaan niin kuin semmoisen yleisen tekemisen kautta myöskin niin kuin ohjaamaan vähän niin kuin pukua kuin pukua ja just semmoiset tärkeät asiat, niin kuin yleisilmeet ja liivien sovitukset ja röijyjen istuvuudet ja tämmöiset, niin ne tulee sitten sen oman asiantuntemuksen mukana
ja sitten sen mukana, mitenkä me ollaan raadissa käsitelty ja puhuttu niitä. Et tavallaan se on niinku aivan sellainen niinku ihana, että siinäkin tavallaan olen tosi kiitollinen siitä, että saa olla nyt mukana niin monelta kantilta tässä työssä. Kyllä. Ja tässä päästäänkin ehkä aasinsiltana siihen, että mä voisin Ingalta kysyä juuri, että kun Marjo tuossa kertoo, että kun ne samat tekniikat ja kaikki tämmöiset, että montaa pukua voi itse asiassa ohjata, kun on sitä laajaa tuntemusta siitä, niin Inga, kun puhutaan suomalaisesta kansallispuvusta, niin mikä on suomalaiselle kansallispuvulle semmoinen tyypillinen asia? Mistä tunnistaa suomalaisen kansallispuvun? Voi olla vähän laaja kysymys, mutta voit kertoa silleen vapaasti, että miten sä itse sen ajattelet. Joko meillä huomiseen asti aikaa? No, sitähän just pohdin, että tämä tunti oli aika lyhyt tähän, että ehkä jos ensi vuonna järjestetään tämä sama seminaari, niin täytyy varata tähän ehkä 3 tuntia. Joo. Suomalainen kansallispukuhan on, että sitä voi tosiaan lähestyä hirveän monelta kantilta, että on olemassa ihan määritelmä, jossa kerrotaan, että suomalainen kansallispuku on tämmöinen uusinto 1750-1850 ajan rahvaan juhlapuvusta, ja että se on tämmöinen asiantuntijan suunnittelema kokonaisuus. Mutta niin kuin tiedetään, niin kansallispukujahan on kovin monenlaisia, koska niitä on tehty niin hirveän kauan, että kansallispukuhan on jo, joskus meillä joku noin 140 vuotta jo niin kuin kansallispukuhistoriaakin takana. Ja varmaan eri aikoina ja eri ihmisille niin kansallispuku merkitsee ihan eri asioita, että jollekin se voi olla semmoinen käsityötaidon mestarinäyte, jollekin toiselle se voi olla tanhuvaate, jollekin se voi olla jopa tämmöinen vähän niin kuin työvaate. Ja jollekin se voi olla rakas muisto, esimerkiksi iso vanhemmista tai jostain tämmöisestä. Jollekin se on pelkkä harrastus, joku keräilee niitä, joku tuunailee niitä. Et sillä tavalla varmaan kansallispuvun suosio kans osittain se selittyy, että sitä voi lähestyä niin hirveän monella tavalla. Ja sitten jos tosiaan mietitään vielä sitä, että mikä on nimenomaan suomalainen kansallispuku, niin suomalaisessa kansallispuvussahan on tosi paljon yhtäläisyyksiä sitten esimerkiksi meidän naapurimaiden pukuihin. Mm. Että se ideologia siellä taustalla on aika samanlainen. Ja sitten, koska me ollaan oltu tuona aikana, johon tämä puku perustuu, niin vuoroin Venäjän ja vuoroin Ruotsin vallan alla, niin vaikutteita esimerkiksi puvuissa on näistä molemmista aikakausista. Ja toki puku aina myös heijastaa niin kuin muutenkin tämmöistä pukeutumisen historiaa, että siinä on tosi paljon erilaisia lähestymistapoja, että miten sitä kukakin lähestyy. Kyllä. Ja tämä, mitä tuossa kansallispukuryhmässä monesti keskusteluttaa, niin on esimerkiksi helman mitta, että minkä mittainen on milläkin aikakaudella ollut sitten se hameen mitta, että Taina, miten tämä, jos mietitään tätä suomalaista kansallispukua ja pukututkimusta ja muuta, niin tavallaan kun mietitään sitä, että meillä on hyvin erityyppisiä, että nämä uudet tarkistetut puvut on ehkä semmoisia niin kuin runsaampia, ja sitten ne, mitkä on sieltä tavallaan kansallispuvun alkutaipaleelta, niin saattaa joiltakin osin olla sitten erinäköisiä, että onko tähän niin kuin, että mikä sen selittää, että onko tämä kansallispuku raadin perustaminen ollut osaltaan vaikuttamassa vai... Toki siis siihen liittyy sellainen asia, että hauskasti on sanottu että, tai kirjoitettu jopa näin, että silloin heti alusta asti ne on perustuneet tarkkaan tutkimukseen ja ovat mahdollisimman tarkasti esikuvia vastaavia, mutta siis mehän nyt tiedetään se tässä tapauksessa, että tosiaan kun kansallispukuraati alkoi näitä vielä perusteellisemmin tutkia, niin mikä se muutos sitten on? Että aikakaudet ja tutkimus ja näkemykset kaikki niin vaikuttaa siihen, että mikä se on se, että ollaan mahdollisimman tarkasti tehty esikuvien mukaisiksi. Ja sitten siinä on tietysti semmoinen asia, että niin kuin varmaan kaikki tiedätte, että kyllähän ne aikakaudetkin näissä näkyy näissä puvuissa, vaikka ei pitäisi näkyä. Ja siihen me nykyisin pyritään, että näissä pukutarkistuksissa ja uusien pukumallien kokoamisissa, että nyt niin kuin ihan oikeasti testataan kaavoja
sovituskankaista ensin sun muita, että saataisiin oikeasti ne kaavoitukset ja mittasuhteet myös sellaisiksi, kun ne silloin omana aikanaan lukujen käyttöaikaan on ollut. Ja tämähän sen tekee tämän asian niin mielenkiintoiseksi, että kun nämä esikuvat, mitkä on museoiden kokoelmissa, niin niissähän ei ole mitään kokonumeroita. Aivan. Sitten pitää oikeasti lähteä niitä sillä tavalla tutkimaan paljon tarkemmin, että ihan silloin alkuun niitä ei sillä tarkkuudella tutkittu, että oltaisiin näitä kaavoituksiin paneuduttu niin tarkasti. Ja tietysti materiaalit oli silloin tärkeitä ja kyllähän ne ja ompelurakenteet ja tällaiset, mutta ne ei ollut niin tärkeitä, että ei niitä katsottu niin tarkasti. Ja silloin alkuun vielä sitten oli sellainen, että niistähän taiteilija teki sitten sen akvarellin, piirsi, miltä se pukukokonaisuus näyttää. Että silloin lähdettiin vähän eri tavalla lähestymään tätä asiaa. Et kaikki tällä vaikuttaa siihen, että todellakin siihen on sitten jo tullut vähän taiteilijan näkemystä tai ilman muuta taiteilijan näkemystä, että miltä se vaikuttaa, miten tämä puku istuu ihmisen päällä. Niin kaikki tällaiset. Kyllä. Ja tässä tulikin sitten varmaan semmoinen termi, mikä voi olla monelle ammattilaiselle tuttu, mutta semmoiselle peruspuvun käyttäjälle vähän oudompi, että mikä on esikuva? Eli siellä museon kokoelmissa olevat alkuperäiset vaatekappaleet. Ja onko näin sitten, että nyt kun tämmöisiä uusia pukukokonaisuuksia esimerkiksi kootaan, niin sinne tietyt henkilöt menee niin kuin ihan katsomaan niitä vaatteita, että onko se yksi henkilö vai useampi? Nimenomaan, ja tämähän hoituu sillä tavalla, että nyt sitten Suomen kansallispukukeskus on se virallinen taho, joka näitä asioita hoitaa. Eli kansallispukukeskuksen pyynnöstä otetaan esille näitä alkuperäisiä vaatekappaleita. Eli se lähtee siitä, että jos joku haluaa pukutarkistuksen, tarvitaan tilaajayhteisö, joka tällaisen pyynnön esittää Suomen kansallispukukeskukselle. Ja sitten me Raadissa, minä esittelen tämän asian Raadille ja Raati sitten arvioi, että onko mahdollisuuksia sitten toteuttaa tällainen pukutarkistus tai uuden pukumallin kokoaminen. Ja me olemme sitten, minä olen sitten jo sitä asiaa selvittänyt alkuun niin, että löytyykö näitä esikuvavaatekappaleita ja aineistoa. Ja Raati sen sitten päättää, arvioi ja päättää, että voidaanko tällaisia ryhtyä. Tilaajayhteisö on se, joka sitten vastaa näistä kustannuksista, mutta käytännössä minä olen sitten se, joka koordinoi tätä asiaa. Ja tosiaan on sovittu niin, että kansallispukukonsultti on se, joka sitten tilaa nämä esikuvat nähtäviksi. Ja tietysti sitten tilaajayhteisön edustaja kanssa sit käydään niitä tutkimassa ja puvun asiantuntijahan siinä on sitten tärkeällä sijalla. Eli kansallispukuraati nimeää puvun asiantuntijan ja hänen kanssaan sitten käydään niitä tutkimassa. Ja tehtävänjako meillä on sitten sellainen, että minä taltioin niistä esikuvista nämä kirjallisesti nämä tiedot, eli otan pienoiskaavat ja ompelurakenteet ja materiaalitietoja ylös, ja sitten Marja-Liisa Väisänen on se, joka sitten kuvaa meidän arkistoihin nämä tiedot. Me saamme sitä kautta nämä tiedot kansallispuhun keskuksen arkistoihin, ja sitten jos asia etenee, kun on saatu kokonaissuunnitelma hyväksytyksi, niin sitten sen jälkeen tietysti mahdollisten tekijöiden pitää nähdä nämä alkuperäiset. Sillä tavalla tämä lähtee liikkeelle. Kuulostaa mielenkiintoiselta. Onko Marjo ja Inga teillä ollut mahdollisuus päästä katsomaan näitä esikuvavaatteita? On. Se on varmaan niin kuin se aina se herkkuhetki. Miltä se tuntuu? Kertokaa. Ihanalta joka kerta. Se on se varmaan, mikä on ihan alun perin kaikista eniten tavallaan motivoinut ja innostanut kaiken kaikkiaankin uppoutumaan siihen kansallispukuasiaan. Ja tavallaan ne haasteet, mitkä siinä tulee, kun sä näet sen esikuvamateriaalin, niin ei se ole aina niin helppoa. Se on haasteellista ja sitä kautta äärettömän mielenkiintoista lähteä sitten testaamaan ja kokeilemaan ja katsomaan, että saako itse samanlaista käsialaa. Ja tavallaan löytää ne reitit ja materiaalien ja näiden tekniikoiden yhteensopivuuden niin, että siitä syntyy sitten luonteva ja kaunis ja
ja mahdollisimman esikuvansa mukainen kokonaisuus. Et hetki ei ole koskaan liikaa, milloin pääsee niiden esikuvien äärelle. Aivan, että kuulostaa juuri. Sen takia täytyy sanoa, että pikkusen valikoidusti kuitenkin joudumme niitä tilanteita hoitamaan sen takia, että eihän nämä alkuperäiset tekstiilit kestä sitä, että niitä otetaan koko ajan sieltä esille ja taas pakataan pois. Että totta kai tämä suotaisiin mahdollisimman monelle, mutta se on se tekijä, miksi me joudumme vähän rajoittamaan näitä, että ketkä kaikki voivat sinne aina tulla kerralla mukaan tutkimaan. Ja kuulostaa siltä, että tämä on niin kuin ihan, että jos lähdetään siitä, että kokonaan uutta pukua rakentamaan tai sitten justiinsa tekemään tutkimusta ja tutkimaan jo olemassa olevaa pukua, että vastaako se niitä esikuvia, niin vaikuttaa siltä, että se ei ole ihan mikään lyhyt projekti. Ei, niihin pitää varata aina muutama vuosi. Kyllä. Ja toisaalta on aivan ihana tilanne, että näitä pukutarkistuksia on meillä useita menossa. Aivan. No onko Maria teillä suomenruotsalaisten pukujen osalla tämmöistä vastaavaa tarkistustoimintaa vai onko teillä, mä oon huomannut käynyt kattoon teidän nettisivuja, että teillä on aika paljon pukuja sekä naisten että miesten pukuja eri alueilta? Joo, meillähän on noin 180 eri pukua naisten että miesten ja suomi, tai ruotsinkielisiltä seudulta tai kaksikielisiltä seuduilta. Tämä historia on vähän erilainen meille, koska Brage on jo 20-luvulla saanut tämän hoitaakseen tämän niin kuin, koonnin tai rekonstruoinnin näiden puvuille. Ja se on tehty silloin paikallisyhdistysten kanssa. Ja siinä on kyllä ollut sen ajan tutkimustyötä aika paljon tehty, mutta siinä on myös ollut muita vaikuttavia tekijöitä, että miltä se on ajateltu näyttämään silloin, se ei ole ollut varsinaista esikuvaa, niin siinä on ehkä vähän joissain kohdissa ehkä mutkia vähän suoristettu, mutta kyllä me niin kuin tässä koko ajan tehdään, tässä tarkistetaan niin kuin niitä kaavoja, esimerkiksi ollaan nyt 10 vuotta jo ollut tällainen projekti, että niitä käydään läpi, eli koko ajan vähän sitä tutkimustyötä eteenpäin, mutta sehän on kyllä hyvin aikaa vievää ja ajan työ. Eli meillähän on näitä esikuvia meidän omassa museossa joitakin, mutta suuri osa on myös siellä kansallismuseon tai paikallismuseoiden varastoissa. Ja saadaan samalla tavalla, kun kansallispukukeskus pääsee katsomaan, niin voidaan myös pyytää esille, mutta eihän se ole sellainen niin kuin yksinkertainen, että se pitää olla niin kuin perusteltua lähteä kaivamaan esille jotain esikuvaa, mutta varsinkin näissä kaavoituksissa. Ollaan kyllä kuvaamassa ja mittaamassa joitakin esikuvia, että ollaan sitten tarkistettu, että ne kaavat tulee oikeanlaisiksi. No onko näissä suomenruotsalaisissa tai suomenruotsalaisten pukualueiden puvuissa niin jotakin semmoista, niin kuin, mistä voisi erottaa sen, että tämä on suomenruotsalainen puku eikä suomalainen? Ei ehkä nyt suoranaisesti voi erottaa, niin kuin jos ajatellaan länsisuomalaisia pukuja, niin nämä suomenruotsalaiset puvuthan on aika samantyyppisiä. Kyllähän niissä joissain on, jos ne on niin kuin silloin 20-luvulla koottu, niin toistuu se yksivärinen liivi ja raidallinen hamme aika monessa, että siinä on tehty semmoinen vähän niin kuin semmoinen yleispäätös, että ei ole ehkä niin kuin raidotettu sitä liiviä erikseen, että tämähän on tosi kiinnostava alue, mitä haluaisi päästä enemmän niin kuin katsomaan ja ehkä vois aina tulla joku lisäosa, johonkin voisi niin kuin lisätä jonkun osan saada siitä vähän esikuva mukaisemmaksi. Mutta niin kuin Inga tuossa alkuunkin sanoi, että kansallispukujenkin historia on pitkä. Eli eihän niitä mennä muuttelemaan, koska se on jo elänyt se puku sellaisenaan aika pitkään. Mutta aina voi vähän suosituksia niin kuin lisätä, että aina kun tulee uutta tutkimustietoa, niin tietää vähän tarkemmin, mitä suositella. Eli onko tosiaan näin, että sekä suomenruotsalaisten pukualueiden puvuissa että suomalaisissa kansallispuvuissa, että jos tulee uutta tutkimustietoa, niin sitä voi sitten soveltaa suoraan myöskin niihin tavallaan vanhoihin pukuihin, mitkä on koottu joskus jo niin kuin vuosikymmeniä sitten, ja niihin ei ole nyt sitten semmoista pukukohtaista tutkimusta sen jälkeen tehty. Vai onko näissä tilanteissa? Sanoisin, että ainakin jos näihin niin kuin tekniikoihin liittyen ja materiaaliin liittyen, niin sellaista voi aika suoraan, mutta sitten
kyllä se on harkinnan jälkeen, niin kuin, tai harkinnan mukaan pitää vähän tuo sitä kokonaista, että voiko ihan suoraan niin kuin lisätä mitään. Että, eli mutta olisi meillä silloin olla yhteydessä sitten Suomen ruotsalaisten pukujen osalta teille Praageen ja sitten suomalaisten pukujen osalta sinne kansallispukukeskukseen. No varminta niin, että jos haluaa niin kuin, mut suosituksihan nämä on, että jokainen sitten päättää oman puvunsa kanssa, että mitä tekee. Meillähän on myös niin kuin meidän oma pukuraati, Rektrood, joka sitten hänen yksin näitä päätä, vaan se antaa näitä neuvoja ja suosituksia. Et jos mä nostan tuolta ryhmän keskusteluista ja kysymyksistä muuta, että se mikä yleensä niin kuin keskusteluttaa on esimerkiksi juuri huivit, että voinko lisätä silkkihuivin vai enkö voi, ja miten se huivi tulisi niin kuin pukea. Että onko Suomen ruotsalaisissa puvuissa esimerkiksi aina se huivi, ja onko sen pukemisessa jotakin erityistä? No joo, kyllä suuri. No, nyt en ihan suoraan. Niin, kuin, niin ei tarvitse siis kaikkiin yle. Voisi kuulla, mutta joo, kyllähän se yleisesti on nyt tiedossa, että silkkihuivi on luultavasti kuulunut niin kuin jokaisen kansanaisen, jos on vaan ollut mahdollista sellainen hankkia tai saada, niin ollaan kyllä esitelty sitä niin kuin juhlissa sitten, niin ei meidän alue sillä tavalla eroa sitä yleisen suomalaisen alueen tai länsisuomalaisen alueen. Ja miten se puetaan? No, meillä on aika usein tehty päätös, että suurin osa huiveista puetaan niin kuin päälle. No, minä en nyt ehkä nykyään katsoisi hirveän pahalla, jos haluaa niin kuin pukea sen huivin jollain eri tavalla, koska se nyt on tiedossa, että niitä on voitu pukea liivin alle tai liepeet niin kuin edestä liiviin tai sillä tavalla, että sellaista kyllä pystyy niin kuin mun mielestä tässä niin kuin hyödyntämään sitä tutkimustietoa. No miten aina noiden suomalaisten pukujen osalta tämä huiviasia esimerkiksi? Niin? No ihan yleisesti voi sanoa, että länsisuomalaisten pukujen kanssa voi käyttää kansallispukuihin sopivia silkkihuiveja. Sitten tuosta, siitä piti sanoa, että kun on näitä tarkistettuja pukuja ja tarkistamattomia, niin sen tarkistetun puvun osia voi yhdistää siihen tarkistamattomaan. Ja varsinkin, että jos on täydentämässä pukuaan tai uusimassa esimerkiksi vaikka paitaa, niin kyllä minä suosittelen sitä, että sitten miettisi sen asian, että toteuttaisi sen tarkistetun puvun ohjeilla ja kaavoilla esimerkiksi sen paidan uusimisen tai liivin. Ja siitähän sitä sitten pikkuhiljaa koko puku muuttuu tarkistetuksi, että jos niitä osia sitten vähitellen siitä lisäilee ja uusii. Jos minä kerron tässä semmoisen käytännön esimerkin niin kuin omalta osalta, niin kun aloin itse näistä kansallispuvuista kiinnostumaan enemmän, niin tavallaan tämä tarkistettu ja tarkistamaton oli mulle terminä ihan outo. Ja kun näin tosiaan tuolla Facebook-ryhmässä kuvia, että siinä oli henkilö laittanut kuvan, että tässä on tämä minun tarkistettu puku, niin minä ihan oikeasti luulin, että se puku päällä täytyy käydä jonkun ihmisen tykönä näytillä, että tarkistatko, että tämä on. Niin mitäs Inga ja Marjo, kuinka hyvin teidän kursseille ja muille tuleville ihmisille niin herättääkö nämä termit hämmennystä, että joudutteko sitten käymään tavallaan keskustelua sitä, että vaikka siinä mummon puvussa tämä paita on nyt ollut tällä tavalla, että miksi se olisi syytä nyt tehdä sitten kuitenkin toisella tavalla? Se on ihan jatkuva keskustelu ja sitten se on minusta myös tämän opettamisen haaste, koska sitten kaikista haastavinta on ehkä se, että joku tulee tekemään sellaista pukua, jota ei ole tarkistettu. Ja sitten näkee jo, että esimerkiksi kaavoitus on sen näköinen, että siellä on semmoisia asioita, jotka ei ole kovin kansanomaisia. Niin mitä sitten tehdään? Tehdäänkö sellainen puku, kun mihin sillä opiskelijalla on ne ohjeet ja kaavat ja materiaalit, vai tehdäänkö siitä vähän enemmän kansanomainen ikään kuin näiden yleisten tietojen pohjalta, jotka on tullut tässä tarkistuksessa. Mutta ainakin kuitenkin minusta se, että saadaan niin kuin oikeat mittasuhteet, että saadaan niin kuin hameeseen runsautta, liiviin kiinteyttä, paidan hihoihin muhkeutta ja sitten tämmöiset viimeistelyasiat, että tärkkäillään kauluksia ja tärkkäillään tykkimyssyn pitsejä ja muuta, niin
kyllä ihan puvusta kun puvusta saa niin kuin hyvän näköisen, vaikka olisi minkälaiset tarvikkeet. Mutta just se aina, että mitä nyt sitten niin kuin pitäisi tehdä. Että aika usein on sitten esimerkiksi Tainaa konsultoitu, että kun tässä on nyt tämmöinen liivi, niin olisiko joku toinen liivin kaava, jolla tästä kankaasta voisi tehdä tähän pukuun liivin. Aivan, eli ihan tämmöistäkin voisi sitten. Että opettaja tavallaan selvittelee erilaisia vaihtoehtoja, ja sitten opiskelija, joka tekee itselleen sitä pukua, niin hänhän se viime kädessä sitten päättää, että mitä hän haluaa tehdä. Mutta minusta opettajan täytyy niin kuin tuoda esiin, että minkälaisia vaihtoehtoja tässä on olemassa. Kyllä, kuulostaa, että varsinkin kansallispukuihin liittyen niin on hirveän tärkeää, että jos ei ole perehtynyt siihen, että on sitten semmoisen opettajan ohjauksessa, joka sitten tietää jo tavallaan nämä perustermit ja muut, vai mitä mieltä Marjo olet? On ihan samaan yhdyn, mitä tuossa Ingakin sanoi, että tavallaan kun meillä on tosi tärkeä rooli siinä, että me kerrotaan mahdollisimman paljon niitä eri vaihtoehtoja ja niitä olemassa olevia faktoja, tai sitten että miten me voidaan niin kuin hyödyntää sitä tietoa, mitä meillä on, ja sitten se henkilökohtainen ratkaisu pitää niin kuin sopia sen kurssilaisen kanssa, että useita eri tapoja tulee, mutta aina haluan kuitenkin, niin kuin, että me puhutaan ja kerrotaan ja keskustellaan niin kuin kaikki ne asiat, mitä me tiedetään. Olen ihan samaa mieltä, että sitä korostan tuossa omassa koulutuksessa kanssa näille ryhmäläisille, että nimenomaan näin, että opettajan velvollisuus on kertoa kaikki ne faktat, mitä pukuun liittyy ja mitä mahdollisuuksia on, mitä tarkoittaa tarkistettu, mitä tarkistamaton. Ja tosiaan kurssilainen tai puvun hankkija, niin itsehän hän sitten sen päätöksen tekee, mutta että tieto pitää jakaa. Kyllä. Joskus on käynyt niinkin ryhmässä, että joku opiskelija on tullut, että hänellä on ollut kaikki niin kuin kaavat ja materiaalit ja kaikki valmiina. Hänellä on laatikko kainalossa, kun hän tulee. Ja sitten hän tekee sen puvun. Hänellä on vaikka tietty päivämäärä, että hän tulee syksyllä ja sanoo, että hänen täytyy saada tämä joulukuun alkuun valmis, kun hänellä on 50-vuotisjuhlat. Ja sitten kun se puku rupeaa olemaan valmis, hän on ollut siellä kurssilla, kuullut kaikki ne jutut ja nähnyt, mitä toiset tekee, niin hän on sanonut, että voi että kun olisin tiennyt. Aivan. Et siinä mielessä niin kun, tämä on todella hieno juttu, että pääsitte tähän meidän. Tämä tavoittaa tämä video nyt tämän jälkeen esimerkiksi, kun tämä sitten tallennetaan ja jaetaan, niin sen 10 000 jäsentä, ketä meidän ryhmässä on. Eli tämä on tosi hieno juttu, että pääsitte tähän näitä kertomaan. Ja niin uskomatonta kuin se on, niin meillä aika rientää. Meillä on 10 minuuttia aikaa. Niin mä voisin nytten, kun tosiaan me ollaan otettu näitä kysymyksiä näiltä ryhmäläisiltä, niin mennä näihin semmoisiin tavallaan kysymyksiin, mitkä ryhmissä toistuu usein. Että Inga tuossa vähän jo niin kuin viittasi siihen, että tavallaan haetaan sitä muhkeutta ja runsautta. Että tämä alushamekysymys, että kun monelle se on semmoinen juttu, että jos on saatu perintöpuku tai hankittu tämmöinen käytetty puku jostakin nettikaupasta, niin siinä ei sitä alushametta ole. Että no, kuuluuko se nyt suomalaiseen kansallispukuun, kuuluuko se ruotsalaiseen kansallispukuun vai ei? Kyllä se melko lailla kuuluu. Suosittelen lämpimästi alushameen käyttöä kansallispuvun kanssa. Ollaan varmaan Marian kanssa ihan samoilla linjoilla. No siinä on monta aspektia muutenkin kuin sen muhkeuden, niin kyllähän se käyttömukavuutta tuo ihan hirveän paljon se alushame, kun se villahamehan tulee sieltä niin kuin jaloista pois, ja sehän on tosi viileä sitten käyttää kesällä, mutta lämmin sitten talvella, ja tiedetään, että kansannaisella oli useampia hameita päällekkäin. Luultavasti ne ei ollut niin kuin varsinaisesti alushameita, vaan ne oli ne käytetyt meet, jotka oli uneet, niin ne oli sitten siellä täytteenä tai lämmikkeenä. Eli no tarviiko pelätä sitä, että tuolla jos kylillä liikkuu, niin joku tulee helmoja nostelemaan ja katsomaan, mitä sieltä hameen alta löytyy? No mun mielestä se olisi aika röyhkeä käydä toisten helmoja nostelemassa muutenkin vaatetuksessa, niin mun mielestä ei kansallispukujakaan saa ilkeästi kommentoida tai tutkia muiden hameiden alta. Eli joka ei alushametta halua käyttää, niin se hänelle suotakoon, mutta asiantuntijoiden kommentti on se, että kyllä se siihen kansallispukuun kuuluu, vaikka se siinä omassa perintöpuvussa sitä ei ole ollut. No juuri näin, että se on suositus, mutta niin kuin nämä kaikki muutkin on siis pukeutumisohjeita ja puvun käyttöohjeita, joita löytyy
Kansallispukukeskuksen sivuilta aika paljon löytyy tietoa sieltä, jos menee meidän nettisivuille. Ja todellakin nämä on niin kuin ohjeita ja suosituksia, ja jokainenhan sitten tietysti itse päättää, että laitanko sinne sen kansallispuvun kanssa käytettävän alushameen vielä, mutta suosittelen kyllä vahvasti. Ja sitten toinen, mistä aika ajoin tulee kysymyksiä, on esimerkiksi kengät, että kun kuvissa näkyy paljon tämmöisiä nahkaisupiikkaita tai tämmöisiä tanhukenkiä, niin mikä se on se oikea kenkä nyt sitten suomalaisten kansallispukujen kanssa käytettäväksi ja vastaavasti sitten Suomen ruotsalaisten pukujen kanssa käytettäväksi? Länsisuomalaisten pukujen kanssa voi käyttää solkikenkiä, mutta sitten se semmoinen musta kansallispukujen kanssa käytettävä nauhakenkähän on tosi mukava jalkine. Sitä voi käyttää, ja sitten nämä luonnonnahan väriset supikkaat kuuluu näihin karjalaisiin pukuihin, ja osaan keskisuomalaisia ja pohjoissuomalaisia. Kaikki nämä ohjeet löytyvät sieltä Kansallispukukeskuksen nettisivuilta. Ja eikö ollutkin, Maria, niin, että jos joku haluaa solkikengät hankkia, niin teiltä löytyy myöskin semmoisia, mitä voisi käyttää sitten näiden länsisuomalaisten pukujen kanssa? Kyllä, kengät ei ole silloinkaan puhuneet kieliä, niin käy ihan länsisuomalaisten pukujen kanssa, suomen tai ruotsinkielisten pukujen kanssa. No ja sitten seuraava ryhmäläisiä kovasti keskusteluttanut kysymys on esiliina, että kun meillä on paljon myöskin löytyy internetistä kuvia, siellä on Jurvan pukua ja Sääksmäen pukua, että niissä ei sitä esiliinaa niissä kuvissa näy, ja sitten jos semmoisenkin puvun on perinyt tai jostakin käytettynä hankkinut, niin siinä ei sitä esiliinaa ole, että kuuluuko siihen esiliina sitten vai ei? Mä nyt vielä sen verran palaan tuohon kenkäasiaan. Joo, että sopii. Sanon vielä sen, joka jäi mainitsematta, että ne mustat pintanahkaiset, aivan perusmalliset avokkaat käy naisilla kaikkien kansallispukujen kanssa. Se on se yksi semmoinen yleispätevä juttu. Ja onko vastaavasti miehillä, jos miehillä on semmoiset mustat nauhakengät, joita he käyttäisivät niin kuin mustan puvun kanssa, niin käykö ne miehen kansallispuvun kanssa? Nimenomaan, joo. Semmoinen niin sanottu vihkikenkä. Aivan. Eli aivan semmoinen miesten perusmallinen juhlakenkä. Nauhallinen juhlakenkä, niin se käy. No niin, se on hyvä tietää. Mutta siitä esiliinasta tosiaan on muutamia semmoisia tarkistamattomia pukuja, joihin ei kuulu esiliinaa. Mutta siis sehän tiedetään, että esiliina on ollut todella tärkeä vaatekappale naisen juhlapukeutumisessa, että juhlapuvussa ei ole voinut esiintyä ilman esiliinaa. Siistiä, silitettyä, ehdottoman puhdasta, ehjää, hienosta materiaalista tehtyä esiliinaa. Niitä sitten vaihtelee, että mikä se materiaali on. Ja nyt varsinkin näihin, jos pukuun ei ole nimetty esiliinaa, niin suositus on nyt sellainen, että sellaiseen voi tehdä sen paitakankaisen valkean, joko täyspellavaisen tai puolipellavaisen esiliinan. Esimerkiksi tarkistetun Keski-Suomen puvun esiliinan, valkean esiliinan mallilla. Että niitä ohjeita kyllä löytyy. Ja esimerkiksi tarkistetun Keski-Suomen puvun ohjeethan on myytävänä siellä Taito Keski-Suomessa. Että esimerkiksi kansallispuvun juhlapäivän yhteydessä ne voisi kätevästi sieltä hankkia sitten matkaan. Niin, siis ohjeet ja materiaali voi sieltä hankkia. Sitten näihin aina mennään sen pukukohtaisen ohjeen mukaan, siis sen, että mitkä puvun osat on pukuun nimetty. Ja kansallispuvut.fi-sivustoltahan löytyy näitä tietoja pukukohtaisia, siellä ei ole kaikkia, mutta se toimii sillä tavalla, että siellä lukee esimerkiksi Keski-Suomi, naisen puku, sitten siellä on toinen, joka lukee Keski-Suomi mallipuku. Ja se mallipuku tarkoittaa sitä, että se on sitten kansallispukuraadin hyväksymä. Okei, no tämäkin on terminä hyvä tietää. Joo, se mallipuku tarkoittaa sitä, että se on raadin hyväksymä. Ja tosiaan niistä löytyy sitten ne, siellähän on lueteltu, mitkä osat pukuun kuuluu. Ja siellä sitten tosiaan näihin uudempiin on joihinkin nimetty näitä, että saattaa kuulua painokankainen esiliina, silkkinen esiliina. Mutta että ne on sellaisia,
joita ei pysty sanomaan aivan sillä yleispätevästi, että mihinkä tahansa pukuun voit nyt tarkistamattomaan liittää silkkiesiliinan tai painokuosisen esiliinan. Et niitä asioita Raadissa selvitetään ja tutkitaan, mutta se asia on nyt vielä vähän kesken. Et se ei ole ollut mitenkään niin yksinkertainen asia, että semmoista yleispätevää ohjetta ei ole pystytty niiden suhteen antamaan. Mutta se valkea, yksinkertainen, paitakankainen esiliina on varma valinta. Okei. No onko tietoa, että milloin olisi odotettavissa tästä? Mä tiedän, että tuolla niin kuin silkki kiinnostaa esiliinana joihinkin pukuihin, että onko teillä siitä semmoista mitään aikataulua luvattavissa, että milloin voisi tulla niitä kannanottoja mahdollisesti? En uskalla sitä nyt luvata, että se on kesken se kyllä. Tutkimustyö. No niin, se on ihan tärkeä sitten tietää. Ja sitten vielä semmoinen kysymys näihin päähineisiin liittyen, että kun onko se nyt niin, että se naisen puvun päähineet, siinä on eroa sillä, että mikä siviilisääty on. Ja sitten sopiiko niitä nauhoja? Esimerkiksi minä olen 40-vuotias, niin voisinko minä vielä käyttää nauhoja? Sehän on myös näin, että jokainenhan voi käyttää mitä haluaa, mutta että suositus olisi, että vähän niin kuin iän mukaan mentäisiin. Minusta sillä, että onko naimisissa vai eikö ole, vai asuuko avoliitossa vai onko eronnut tai muuta tällaista, niin sillä ei ole niin kuin nykyaikana oikeastaan merkitystä, mutta se, että on se niin kuin aikuisen naisen päähineet ja sitten neitokaisten päähineet erikseen. Ja jos ihminen on vaikka 60 tai näin, niin se neitokaisen päähine on jo ehkä vähän niin kuin hassusti valittu. No entä jos sen oman puvun mukana ei ole päähinettä ja ne nauhat ei tunnu kivalta, niin miten sitten toimitaan? Siis se ei estä puvun käyttämistä, jos ei omista pukuun päähinettä. Ja varsinkaan, että jos ei omista vielä sitä aikuisen naisen päähinettä, niin tosiaan sitten niin, että sitten voi olla ilmankin. Miten siinä päähineen hankinnassa voisi sitten edetä? Et mä oon ymmärtänyt, että tykkimyssyt esimerkiksi ei ole mitenkään yksinkertaisia tehdä. Että monelle se voi olla jo semmoinen, että ei edes tiedä, että mistä lähteä liikkeelle sen päähineen kanssa, tai ei edes tiedä, että millainen se on. Minkälaisia vinkkejä te siihen antaisitte? Varmaan kannattaa tutkia sieltä kansallispuvut.fi-sivustolta, tai sitten jos ei löydy sieltä vastausta, niin voi kysyä kansallispukukeskuksesta tai Praagesta. Kuulostaa hyvältä. Sitten tämä kansallispuvun osien yhdistäminen on myöskin semmoinen, että mikä ryhmäläisiä keskusteluttaa, että tuollahan käydään hirveän hyvässä hengessä keskustelua, että meitä ryhmäläisiä on sellaisia, jotka ei voisi kuvitellakaan käyttävänsä muuta kuin koko pukua kerralla. Ja osa on taas sitten semmoisia, että se koko puku tuntuu vieraalta, että sitten mieluummin käyttää niin kuin vaan jotakin ehkä yhtä osaa. Että mun on nyt taas helppo laittaa itseni tähän esimerkiksi, että tosiaan, että mulla on ihan tämmöinen tavallinen kotelomekko, ja sitten mulla on tämä Johanneksen naisen kansallispukuun kuuluva päähine. Että onko tämä soveliasta käyttää kansallispuvun osaa näin, vai pitäisikö mulla olla se koko puku, että mä voin tämän päähineen pukea? Siis minä olen sen valintani jo tehnyt, kuten näette, mutta olisi kiva kuulla teiltä sitten tähän vähän kannanottoa. Se oli hauska, kun sulla on toi päähine ja kun sulla on noi piuhat päässä, niin mä en heti tajunnut, että sulla on se päähine, vaan sulla on musta polkkatu. Ei, kun mulla on tämä ihana, päähine. Ei olekaan tukka. Mun mielestä on tosi kiva, että ihmiset käyttää kansallispuvun osia, ja suositushan on se, että osia voi käyttää irrallaan ja yhdistellä muihin vaatteisiin, mutta sitten sitä ei suositella, että niin kuin eri pukujen osista yhdistelisi pukuja itselleen niin, että se niin kuin näyttää kansallispuvulta ja sulla on joku karjalainen liivi ja länsisuomalainen hame ja tykkimyssy päässä ja keskisuomalaiset nahkalipokkaat jalassa ja näin, niin se ei ole niin kuin suositeltavaa, mutta tässäkin voi todeta, että jokainen sitten viime kädessä itse päättää, kuinka pukeutuu. No näinpä. Mutta hei, kello on 7. Tunti meni aika nopsaa. Voitte vielä nyt lyhyesti lähettää meille terveiset tuonne. Täällä on nyt tällä hetkellä, oliko noin 50 henkeä kuulolla meidän ryhmäläisiä. Niin mitä kuuluu kansallispuvulle 2020-luvulla ja mitä terveisiä lähetätte ryhmäläisille? Et jos vaikka Maria aloittaa. Minä. Joo. Minusta kansallispuvulle kuuluu hyvää, mutta eletään tietenkin se vähän kuplassakin, kun ollaan tässä sisällä, että toivottavasti se näyttäytyy ulkopuolelle yhtä hyvältä, mutta minusta kuuluu hyvää.
Entäs Marjo? Minusta myös kuuluu niin kuin äärettömän hyvää. Mä olen jo sen verran pitkään tehnyt myös sitä työtä, että olen nähnyt näitä aallon harjoja ja aallon pohjia. Ja nyt taas kyllä on niin kuin ihan voimakkaasti ollaan menossa aallon harjaa kohden. Ja sitten yksi, minkä kanssa vielä haluaisin sanoa ja nostaa, eli se kansallispuku käsityöyrittäjät, sillä tavoin, että kun mekin tehdään, asiakkaat tekee pukuja itsellensä ja me tehdään niitä kursseilla itsellensä, mutta aina myöskin niin kuin korostan sitä, että jos tulee hurjan haastava vaatekappale, just esimerkiksi tykkimyssy, mistä puhuttiin äsken, niin silloin on erittäin hyvä, hyvin on suotavaa ja joka lupa niin, ja kannustan aina myöskin sitä käyttävää käsityöyrittäjää, joka sen on tehnyt. Niin se on ollut ennenkin ja me voidaan ihan sitä samaa käytäntöä yhä jatkaa. No entäs Inga, terveisesi ryhmäläisille? Joo, terveisiä kaikille ryhmäläisille. Tämä on aivan ihana ryhmä ja on aivan ihanaa niin kun aina lukea niitä juttuja ja nähdä sitä innostusta, mitä ihmisillä on, kun he esimerkiksi ensimmäistä kertaa saa puvun päälleen. Ja mun mielestä myös kivaa sillä tavalla, että on semmoinen positiivinen ja kannustava ote tässä. Ja kaiken kaikkiaan kanssa niin on samaa mieltä kuin esimerkiksi Marjo, että noususuhdannetta mennään, että tosi paljon on niin kuin pukupöhinää ja just se, että Raadissa on useampia pukuhankkeita meneillään. Ja uskon, että kaikki nämä tämmöiset tuuletukset ja tapahtumat ja muut, niin tuo sitä pukua myös niin kuin suuren yleisön tietoisuuteen ja sitä kautta saadaan myös niin kuin uusia puvun käyttäjiä. Ja vielä lopuksi Taina, ole hyvä, terveisesi meidän ryhmäläisille. No, minä olen kanssa, täytyy sanoa, tosi iloinen siitä, että esimerkiksi nyt näissä mun järjestämissä koulutuksissa, että siihen on saatu aivan ihanasti innokkaita uusia tulijoita asiasta kiinnostuneita mukaan. Sekä kansallispukukurssille opettajiksi aikovia, haluavia, sekä, ja sitten siellä on tietysti sellaisia, jotka ovat ehkä aika pitkäänkin jo opettaneet, mutta haluavat tulla päivittämään tietojaan, koska näitä uusia pukumalleja kootaan ja pukutarkistuksia tulee. Ja sitten tosiaan näitä myöskin ihanasti, että jotka haluavat ryhtyä kansallispukujen valmistajaksi. Mä olen siitä niin kuin tosi iloinen, että saan heitä kouluttaa ja tutustua heihin. Eli minun mielestä kanssa tuntuu menevän tosi mukavasti kansallispuvulla 2020-luvulla. Ja varsinkin kun näitä pukutarkistuksia ja jopa tosiaan uusien pukumallien kokoamisia on menossa niin paljon ja kiinnostusta herättää, että kysellään mahdollisia muitakin ja sitten joutuu valitettavasti sanomaan, että, niin, että meillä on aika lailla jono, että tulee menemään useampi vuosi ennen kuin voitaisiin päästä ehkäpä edes alkuun. Kyllä. Kiitoksia vielä teille kaikille asiantuntijoille. Tämä asiantuntijakeskustelu päättyy nyt tähän ja tallenne on myöhemmin sitten tarkistettavissa. Ja seuraavaksi ohjelmassa on kansallispukutreffit ja ne alkaa nyt välittömästi tästä, kun tämä asiantuntijakeskustelu päättyy. Ja asiantuntijat, vielä kerran kiitoksia ja tästä kokouksesta voitte tosiaan poistua painamalla sitä Leave Meeting. Kiitos vielä ja moi moi. Kiitos. Moi. Kiitos. Hei hei. Hei.